Paljon on ollut puhetta viime aikoina terveyden ja sosiaalihuollon ammattilaisten influenssarokotuksista. Ja tässä tartuntatautilain pykälä 48 tuli voimaan viime maaliskuussa. Ja siinä se ohje on se, että potilaiden ja asiakkaiden hoitoon ja huoltoon osallistuvalla sosiaali- ja terveydenhuollon sekä lääkehuollon henkilöstöllä on oikeus ilmaisiin influenssarokotuksiin. Ja se peruste siihen on se työntekijän oma suoja, tavoitteena myöskin tämä välillinen suoja asiakkaita ja potilaita ajatellen, eli potilasturvallisuus. Eli potilaalla ja asiakkaalla on oikeus siihen, että kun he tulee terveydenhuollon ammattilaisten hoidon piiriin, he voisivat olla varmoja siitä, että ainakaan siellä niin he ei ehdoin tahdoin sairastu influenssaan, eli se potilasturvallisuus. Ja sitten toisaalta sanotaan, että työnantajan tulee huolehtia siitä, että influenssan vakaville seurauksille alttiita henkilöitä hoitaa riittävän kattavasti influenssaa vastaan rokotettu henkilökunta. Ja sitten luetellaan ne influenssan vakaville seurauksille alttiit henkilöt, joista just äsken tuossa puhuttiin. Mutta käytännössä on osoittautunut ongelmia ja jopa ylilyöntejä tämän tartuntatautilain pykälän 48 soveltamisen tulkinnoissa. Ja sen vuoksi sosiaali- ja terveysministeri on päättänyt selkiyttää tartuntatautilain pykälää tästä työntekijöiden ja opiskelijoiden rokotussuojasta. He tiedotti asiasta 12.9. Se tiedote löytyy sieltä STM:n verkkosivuilta ja tarkoitus on, että tätä selkiytetään niin, että joulukuussa niin olisi sitten selkeämmät ohjeet siitä, miten tätä lakia pitää tulkita ja soveltaa, koska on ilman muuta selvää, että tämän lain hengessä pitää myöskin kunnioittaa sitä periaatetta, mikä meillä Suomessa on, että rokottaminen on vapaaehtoista. Me emme ole pakkorokottava maa. Ja myöskin työsuhteet, niin niitä säätelee työstä ja työntekijän ja työnantajan oikeuksista säädetyt lait, eikä suinkaan tartuntatautilaki. Mutta tästä me kuullaan tarkemmin sitten joulukuussa, kun STM tulee uudella ohjeistuksellaan ulos. Yksi huoli, mikä näissä terveydenhuollon ammattilaisten rokotuksissa on ollut, on huoli tästä toistorokotuksesta. Jos ajatellaan, että on vastikään valmistunut sairaanhoitajaksi ja nyt sitten 25-vuotiaana, niin työelämää on eteenpäin 40 vuotta ja sitten saisi 40 influenssarokotusannosta, niin huoli on noussut siitä, että onko tämä vuosittainen influenssarokottaminen turvallista. Viime vuonna Ramsay ja kumppanit Kanadasta niin julkaisi tällaisen toistorokotuksia käsitelleen meta-analyysin tulokset, ja sen valossa on näyttö siitä, että toistorokotukset ei vähentäisi sen rokotuksen suojatehoa. Sen toistorokotuksen vaikutuksia yksittäisiin immunologisiin mekanismeihin on myöskin tutkittu, ja itse asiassa Suomessa Helsingin yliopistollinen sairaala ja THL tällä hetkellä tekee yhteistyönä immunologista tutkimusta, joka tulee jatkumaan 15 vuotta, eli jo paljon sen jälkeen, kun mäkin olen jäänyt eläkkeelle, niin saada lopullisia tuloksia, mutta että tämä työ on käynnistetty ja nyt on toinen influenssakausi, kun me näitä tutkitaan. Eli tämän hetkisen näkemyksen valossa niin ei ole toistaiseksi mitään semmoista biologista syytä olettaa, että toistuvat influenssatartunnat ja toistuva influenssarokottaminen toimisi hyvin eri tavalla ihmisen suojatehon kannalta, jolloin meidän suositus edelleen on se, että kausittain tarvitaan uusi tehostusannos, jota kertoo myöskin tämä virusepidemiologia, mitä Niina kerroit, että meillä on aina uusi, melkein aina uusi virus siinä, jota vastaan sitten täytyy suojautua.
Ja jos me katsotaan niin kuin tätä Suomen terveydenhuollon ammattilaisten influenssarokotuspolitiikkaa, verrataan sitä muihin EU-maihin, tässä on Venice-yhteistyönä, yhteiseurooppalaisena yhteistyönä, niin katsottu terveydenhuollon ammattilaisten kausinfluenssarokotussuosituksia 30 eri EU-maassa, niin näette, että ei Suomi tässä hirveän erilainen ole, että valtaosassa Euroopan unionin maita niin terveydenhuollon ammattilaisille kaikille suositellaan influenssarokottamista. On joitakin naapurimaita, kuten Ruotsi ja Norja, joissa sitä suositellaan tietyille terveydenhuollon ammattilaisryhmille. Ja sitten on joitakin maita, kuten Tanska, joissa ei ole mitään virallista suositusta toistaiseksi. Mutta että valtaosin Euroopan maissa terveydenhuollon ammattilaisille kaikille suositellaan influenssarokotusta ihan samalla tavalla niin kuin Suomessa. Miten hyvin nämä sitten toteutuu eri EU:n EFTAn jäsenmaissa, niin tässä näette, X-akselilla menee rokotuskattavuus ja Y-akselilla on sitten nuo maat, ja siellä eri kaudet on eri tavalla tummilla ja vaaleilla merkinnöillä, ja mitä vaaleampi pylväs, niin sitä lähempänä ollaan tätä aikaa. Eli tuo viimeinen kausi 2017-2018 on siinä myös, ja näette, että Suomen kattavuuslukemat, jota tällä kaudella, niin ensimmäistä kertaa erikoissairaanhoidon piireissä yhdessä sovittuun laskentatavan kanssa, kun tehtiin tämä kysely, niin hoitohenkilökunnan influenssarokotuskattavuus oli keskimäärin 84, eli meillähän tämä on huomattavasti parempi oikeastaan kuin missään tällä hetkellä näissä EU-maissa. Tosin se vaihteluväli oli vielä aika iso, se oli 0-95, mutta se on huomattavasti korkeampi kuin muissa EU-maissa ja huomattavasti korkeampi nyt uuden tartuntatautilain voimaan tultua. Eli siinä mielessä niin voidaan ajatella, että pykälä 48 on onnistunut lisäämään henkilökunnan rokotuskattavuutta ja sitä kautta myöskin potilasturvallisuutta. Eli jos summeeraisin tämän, mitä tässä ollaan Niinan ja Susannan ja Niinan kanssa puhuttu, meillä on kaikki syy rokottaa itsemme influenssarokotteella suojataksemme itseämme ja läheisiämme, ja toivoisin, että tämä viesti teidän kautta myöskin välittyisi kaikille niille suomalaisille, joita te hoidatte ja joiden kanssa te keskustelette influenssarokottamisesta. Näitä materiaaleja löytyy meidän sivuilta, käyttäkää niitä ihmeessä ja antautukaa keskusteluun, ja jos ette osaa itse vastata, niin me mielellään autetaan teitä vastaamaan näihin kysymyksiin, joita varmasti on nyt tullutkin, että olisiko nyt sitten kysymysten aika.